Nyt lähdetään kuulemaan, miten astman ja työn yhdistäminen on onnistunut sitten Hannan ja Niinan kanssa. Aloitetaanko me, Hanna, vaikka sinun kanssa? Mä voisin täältä sinulta tosiaan nyt vähän haastattelemalla kysellä, että miten tämä homma on toiminut sinun kohdallasi. Haluaisitko ensin esitellä itsesi, kertoa, että minkälainen se sinun sairaushistoriasi on, milloin olet sairastunut astmaan ja miten tämä sairaus on sinulla todettu? Hei vaan kaikille. Mä oon Hanna Vertanen-Grace ja reilu 10 vuotta sitten mä olin vielä aika antaumuksellinen musiikinopettaja ja sitten minä sairastuin ja nykyään mä oon tutkija. Mutta että miten se tapahtui, mä olin ollut tuommoisen 20 vuotta musiikinopettajana ja tykkäsin siitä työstä ihan älyttömän paljon. Sitten meillä alkoi olla siellä koulussa niin kuin poikkeuksellisen paljon hengitystieoireilua ja aika nopeasti se meidän oireilu yhdistettiin sitten sisäilmastoon ihan riippumatta iästä tai mikä duuni siellä oli, oppilasopettaja tai keittiössä tai missä tahansa, niin aika tasaisesti ihmiset oireili siellä. Meillä oli näkyviä kosteusvaurioita, oli käytävällä piti pitää sankoa välillä, kun vesi tippui läpi. Ja meillä oli semmoista aika niin kuin ilmeisiä kosteusvaurioita. Lopulta sitten, sitä me ei tiedetty vielä siinä vaiheessa, mutta lopulta sitten meidän koulun ainoa ilmanvaihtokone hajosi, ja se oli niin kuin semmoinen viimeinen niitti. Koulu jouduttiin laittamaan kiinni. Siihen tuli aika mittavat remontit. Tässä se kesti semmoisen 2 vuotta, semmoinen yhä paheneva oireilu. Kävin aina päivystyksessä, sain Spiralla avaavaa ja sairaslomaa ja sitten palasin töihin ja sitten menin taas päivystykseen, kunnes joudun sitten vähän pidemmälle sairaslomalle. Varoiteltiin työterveydessä aika paljon astmasta, mutta mä ajattelin jotenkin, että se ei koske mua. Että se ehkä koskee muita, mutta se ei koske mua. Että se ei ole mitenkään mun juttu. Mä en siihen sairastu. Mutta mulla alkoi todella olla ihan hurjan huono olo ja työterveyslaitokselta sain sitten lopulta astmadiagnoosin. En saanut ammattitautidiagnoosia, koulu oli kiinni, en pystynyt tekemään PEFejä, mutta työterveydessä todettiin sitten myöhemmin, että se oli ihan tämmöinen klassinen kosteusvaurioastma. Ja reilu 10 vuotta mä oon sen kanssa nyt sitten elän. No miten se arki ja elämä astman kanssa nyt sujuu? Onko siinä ollut haasteita? Miten olet ehkä sopeutunut siihen elämään astman kanssa? No se hyväksyminen oli tosi vaikeaa. Ihan älyttömän vaikeaa. Mä en mitenkään mieltänyt itseäni niin kuin astmaatikoksi. Kun kuitenkin sitten olin siinä tilanteessa, että näytti tosi huonolta niin kuin töihin paluun kanssa. Mulla kokeiltiin 14 eri koulua, mulla oli virka ja tietysti työnantaja yritti tehdä kaikkensa siinä auttaakseen, mä en oikein missään pystynyt olemaan, oireilin ihan hirmu paljon. Sitten mä ajattelin, että okei, että mä toteutan sitten vanhan haaveeni, otin vuorotteluvapaata ja rupesin tekemään väitöskirjaa. Ja mulla oli 2 korkeakoulututkintoa, toinen oli Sibiksestä musiikkiopettaja, mutta toinen oli sitten sellainen, missä oli puheterapia ja musiikkiterapia ja tällaisia asioita. Rupesin sitten opettajan äänihäiriöitä tutkimaan ja jäin sille tielle. Se oli ihan hirveän kiva ja innostava asia, mutta että siinä oli monenlaisia haasteita ja yksi iso haaste oli se, että mä sairastuin aika räväkästi ja aika hankalaan tautimuotoon ja lääkkeiden titraamiseen meni semmoinen 1,5 vuotta ja se oli tosi raskasta aikaa. Mä sain paljon kohtauksia, mä voin hirmu huonosti ja mua suuretti ihan hirveän paljon se, että mä menetin niin kuin tosi mieluisen työn, ihanan työyhteisön, mun työkykyni oli mennyt, mikä oli mulle osa identiteettiä ja tietysti toimeentulo, se vaikutti myös ihan hirmu paljon toimeentuloon. Mutta että hyvä tässä kaikessa niin kun, myllytyksessä oli kuitenkin se, että ketään meistä ei mitenkään niin kun,
ignorattu, kenenkään oireita ei väheksytty. Esimies, kunta, työterveys, kaikki yritti tehdä ihan kaikkensa meidän eteen ja paljon he tekikin, mutta moni meistä sairastui sille, että joutui sitten työuraa muokkaamaan sitten sen takia. No niin, joo. No itse asiassa tässä nousikin jo esiin vähän näitä haasteita, että mitä se astma ja työelämä ja niiden yhdistäminen on aiheuttanut. Ja just tosiaan tätä, että miten se homma on sujunut. Mutta sinä sitten löysit tämmöisen uuden suunnan tässä sitten uralla, niin miten nyt sitten tällä hetkellä, tai toki jo aiemmin, niin kuin tosiaan sanoitkin, että työnantaja auttoi tässä niin kuin, ja työterveyshuolto auttoi tässä prosessissa, mutta minkälaista se tukee, mitkä ne on ollut ne niin kuin semmoiset tärkeimmät tekijät siinä niin kuin, tai apu- ja tukimuodot, mitä olet sit saanut sekä sieltä työnantaja puolelta tai sitten työterveyshuollon puolelta? No ehkä se yksi tärkeimmistä tuista oli se henkinen tuki, että me oltiin kaikki samassa veneessä ja vedettiin yhtä köyttä. Ja se oli hirveän tärkeää, että kukaan meistä ei ollut niin kuin yksin sairastamassa, vaikka toki se sairauden tuska on henkilökohtainen. Esimieheltä sain tietysti sillä tavalla tukea, että heti kun mä sanoin, että mä haluan vuorotteluvapaalle ja tällaisia juttuja, niin kaikki sujui tosi hyvin. Ja mä sain vuosi toisensa perään myöskin virkavapaata, mikä ei ole sillä tavalla itsestään selvää. Työterveyshuollosta meillä oli tavattoman hyvä työterveyslääkäri, joka auttoi paljon. Tosi iso juttu oli se, että hän kirjoitti mulle lähetteen paitsi sinne työterveyslaitoksen tutkimuksiin, mutta sitten myöhemmin myöskin tuonne ihoallergiasairaalaan. Ja se oli varmaan semmoinen niin kuin, yksi oleellisimpia asioita, koska mä sain siellä hyvän seniorilääkärin, on edelleen siellä seurannassa, joka osasi oikealla tavalla titrata lääkitystä, eli mä sain niin kuin kunnollisen massiivisen lääkityksen, mä sain Spiran kotia ja ilman niin kuin sitä, että minulla olisi todella hyvä lääkitys, hyvä lääkäri, hyvä seuranta, niin ilman sitä työkyky varmasti loistaisi poissaolollaan vieläkin. Tutkijan työssähän on se ihana puoli verrattuna opettajan työhön, että mun ei tarvitse olla paikalla fyysisesti. Että opettajan työssä pitäisi mennä aina sinne kouluun, jos ajattelee, että on astma, joka oireilee aina kun vähänkin alkaa tulla syksyn viileydet ja puhumattakaan talven pakkasista, niin alkaa pahenemisvaiheessa ja tulisi poissaoloja tosi paljon. Tutkijana mä voin tehdä sillä tavalla, että mä perustan konttorin vaikka sänkyyn ja otan mukavan asennon ja voin levätä siinä samalla. Mä voin ottaa lääkkeitä. Mulla on sairaalalääkitys kotona. Mä voin ottaa niin paljon lääkkeitä kuin mä tarvitsen. Mä voin levätä silloin, kun mä tarvitsen, ottaa löysemmin silloin, kun mä tarvitsen ja tehdä sitten enemmän silloin, kun mä tarvitsen. Että kyllä mä oon jopa sairaalassakin tehnyt töitä, mikä ei olisi mahdollista, jos mä olisin opettajana. Mutta että kyllä se oleellinen juttu oli se, että mä sain kunnollisen hoitosuhteen, kunnollisen sairaanhoidon, kunnollisen terveydenhoidon. Loistavaa. Nyt mä esitän vielä tämmöisen, mitä en ollut sinulle aikaisemmin kyllä laittanut, mutta yllätyskysymyksen vielä, että minkälaisen viestin sä haluaisit nyt sitten välittää nyt sitten ammattilaisille, jotka kohtaavat astmaan sairastuneita niin kuin työikäisiä, joilla just se niin kuin liittyy tähän ehkä työhön tai työelämään, tai on se pelko sitten sen työkyvyn menettämisen puolesta? No ihan ekaksikin kannattaa ihan oikeasti uskoa, että toinen voi olla hirvittävän sairas. Mun astma mä oon kokenut, että se on hyvin semmoinen niin kuin katala tauti, että paitsi että mä sain aikaisemmin, kun lääkitys oli kunnossa, niin sain aika räväköitä astmakohtauksia, mitkä oli tosi semmoinen hyvin ilmeisiä, mutta sen lisäksi sitten nämä pahenemisvaiheet tuli jotenkin puskista mulle aina, että ne alkoi semmoisena, että alkoi olla vain hirveän huono olo ja yhä huonompi olo ja vieläkin huonompi olo, eikä sitä niin kuin tajunnut, että tämä nyt jotenkin
siihen, että hengitykset ei oikein toimi. Että se niin kuin tieto ja taito tuli vasta myöhemmin. Niin se, että jos tämmöistä astmaepäilyä on, niin kannattaa ohjata lääkärille ja sillä tavalla, että tulisi tosi hyvä, vankka, tukeva hoitosuhde, missä saisi kunnollisen lääkityksen saman tien, koska se on ihan turhaa kärsimystä astman kanssa se, että kitkutellaan jollain puolinaisilla lääkityksillä tai että ei oikein osata sitä lääkitystä. No myöskin mun mielestä kannattaa hankkiutua myöskin vertaistuen yhdistystoiminnan piiriin, mutta siellä työpaikalla kannattaa puhua myöskin tosi avoimesti tästä asiasta. Ja sitten miettiä vähän silleen niin kuin out of the box, että jos työ onkin sellaista, että se vaatii läsnäoloa, niin voisiko tehdä siinä samassa paikassa osittain jotain semmoista, mikä ei vaadikaan läsnäoloa, jolloin sitä voisi niin kuin sopeuttaa itse sillä tavalla, miten niin kuin sen hetkiset voimat on. Niin kuin erityisesti ajattelee sitä, että talvella monella astmatikolla on tosi hankala ja niin mullakin. Joo. Kiitos tuhannesti, että jaet tarinaasi. Varmaan tässä, kun ollaan Niinan kanssa vielä keskusteltu, niin sitten katsotaan, saadaanko teille vielä kysymyksiä tuolta yleisöstä. Mutta